Moi! Mä oon Pinja Suvanto, 15-vuotias ja mä oon Tampereelta. Mä näin Facebookissa teidän ilmoituksen kesätyöpaikasta ja mä ajattelin, että hei, tämähän on tosi hyvin mua varten, koska mä osaan käyttää sosiaalista mediaa, mitä siinä selkeästikin tarvii. Ja mulla menee suurin osa päivästä siihen, että mä selaan erilaisia sosiaalisen median kanavia, mä oon aika aktiivinen siellä. Ja mä oon tällä hetkellä 15-vuotias, lopettelen 9-luokkaa, siitä sit lukion eteenpäin. Ja mä en tiedä vielä mitä mä teen isona, mulla ei ole minkäänlaisia urasuunnitelmia, mutta täytyy katsoa mihin elämä johtaa. Mun vapaa-aikana niin mä piirrän ja luen paljon ja sit mä myöskin tykkään ihan vaan niinku kulkea luonnossa ja valokuvata asioita, koska mun mielestä se on kiva pystyä ikuistaan jotain ja sit pystyy katsoa sitä myöhemmin ja miettiä, että hei, vähänkö toi oli kivaa. Mut sit mä osaan myöskin esimerkiksi arvostaa hyvää ruokaa ja hyvää musiikkia. Ja mä tykkäänkin koittaa kaikkea uutta, että jos tulee joku esimerkiksi uusi kahvila johonkin, niin mä oon heti siellä testaamassa, että hei, millainen tää on. Ihmisenä mä oon helposti lähestyttävä ja pirteä, ja mä oon myöskin yleensä aika avoin. Että no, se pirteys saattaa olla vähän kyseenalaista aikaisin aamulla, mutta kyllä sekin jossain vaiheessa sit ilmaantuu taas. Mulla on myöskin niinku hyvä kielitaito, että mä osaan suomea, tietenkin englantia, ruotsia, saksaa, venäjää. Ja sit mä oon ihan hyvä kirjoittaan, että mä pystyn tekemään sulavaa ja mielenkiintoisen luettavaa tekstiä. Mun somerepertuaarini on aika laaja, että mä käytän oikeastaan päivittäin Facebookia, Twitteriä, YouTubea ja Tumblr, mä en tiedä miten se lausutaan. Mutta sit myöskin niinku viestiohjelmat kuten Snapchat ja WhatsApp ja tämmöttet, niin on kovassa käytössä. Ja somessa mä osaan käyttäytyä, että mä en oo sitä tyyppiä, joka rupeaa rähisee ja kiroileen siellä. Ja mä myöskin solahdan mielestäni porukkaan ihan hyvin mukaan oikeastaan aina, koska mä ymmärrän miten ne toimii ja tolleen. Mun mielestä Tampereella on ihan liian vähän persoonallisia paikkoja, että siis nekin harvat joita on, niin ne yleensä lopettaa, joka on sääli. Et siinäkin mielessä mä tykkäisin tästä työstä tosi paljon, koska mä pääsisin auttamaan sitä, että enemmän ihmiset tietäis niistä ja ne ei sit katois niin nopeasti. Ja sit se tietenkin myöskin tarkoittaa sitä, että mun suosikkipaikat säilyis todennäköisemmin. Mut ei mulla sillä enempää ole itsestäni kerrottavaa nyt toistaiseksi ainakaan. Että mä jätän mun yhteystiedot tähän mailiin, missä mä lähetän myöskin linkin tähän videoon. Ja mä toivon, että te otatte sitten yhteyttä. Kiitos, moi!